aikanaan tehnyt myös tutkijana, määräaikaisena tutkijana työtä, ja tiedän, mitä on, kun lapsen syntymän myötä menettää määräaikaisen työsuhteensa. Tätä taiteilijoiden ja tutkijoiden apurahakysymystä on monen vuoden ajan selvitelty. Kun tulin sosiaali- ja terveysministeriksi 2 vuotta sitten, niin sain käteeni tämän työryhmän, 2004 työryhmän työn, jossa oli pohjana esitys. Ja tätä esitystä lähdettiin sitten viemään eteenpäin. Kävi kuitenkin niin, että siinä eri tahot olivat niin erimielisiä vielä sen esityksen sisällöstä, joka minun mielestäni kyllä olisi vienyt sosiaaliturvaa merkittävällä tavalla eteenpäin, nimenomaan eläkkeiden kertymisen, sairausvakuutuksen osalta. Kun se esitys tyssäsi näihin erimielisyyksiin, niin sittemmin viikko sitten toin asian uudelleen sosiaalipoliittiseen ministerityöryhmään, jossa sitten päätimme, että emme vielä tässä peräänny, vaan asetamme uudelleen virkamiesporukan katsomaan ja käymään perin juurin tämän asian läpi. Ja nyt tarkoitus on, että kaikki tahot kuullaan ja käydään läpi tämä kokonaisuus ja etsitään siihen ratkaisun. Ja minusta ja meidän sosiaalidemokraattien mielestä tämä asia on saatava ratkaistuksia kuntoon, ja sitä työtä nyt vielä eteenpäin viedään. Tuon työryhmän tehtävänä tai tämän virkamiesporukan tehtävänä on saada työnsä valmiiksi toukokuun loppuun mennessä. Ja siihen mennessä tullaan teitä eri tahoja myös kuulemaan tämän asian ympärillä.